No päivä, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti? No voi nyt hyvään tähän, eikä sinun nyt siihen ois tarvinnut kuusta. Minun pitäis tuo pupi aakasta ihan kohta, niin jos sulla jotain vielä on, niin nyt ois hyvä aika ostaa. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Sinä perkele kolle, on se venne raha, perkele! Satana! Vittu!